Sylin pääsihteerillä on seuraavan 3 vuoden aikana edessään 2 isoa haastetta. Eka on se, että me ollaan hyväksytty 3-vuotinen liiton kehittämissuunnitelma, jolla me uudistetaan meidän toiminnan tapoja ja ylipäänsä kulttuuria ja organisaatiota, missä me toimitaan. Ja toinen on sitten se, että meillä on aika haastava hallitusohjelmakausi meidän edunvalvon näkökulmasta ja verkostojen hallinta ja meidän tavoitteiden edistäminen on isosti myös pääsihteerin pöydällä. Syl kehittyy järjestönä jatkuvasti ja pääsihteeri on tämän kehityksen moottori. Hän pitää käsissään liiton talouden lankoja ja toimii myös strategisena suunnittelijana. Sylin pääsihteeri on puheenjohtajan ehkä läheisin työkaveri ja päivittäistä sparrailua tähän tosi paljon. Nyt jos mietin tässä tämän vuoden näkökulmasta, että mitkä on seuraavan 3 vuoden mielenkiintoisia kehityshankkeita tässä liikkeessä, niin semmoinen verkoston kehittäminen on ehkä yksi. Että miten saadaan toimimaan viestintä kaikkien Y-liikkeen toimijoiden välillä paremmin ja tieto kulkemaan siten, että kaikki pystyy hyödyntämään esimerkiksi sitä tietoa, mikä meillä on opiskelijoiden hyvinvoinnista eri toimijoilla paremmin, jotta voidaan jotta opiskelijan parempaa huomista saada aikaiseksi, niin kuin Sylli nimipaperissakin lukee. Pääsihteeri ei sano ei. Pääsihteerin duuni on keksiä keinot toteuttaa ne muiden villit ja vinkkeet, ideat. Sylissä pääsihteerin täytyy ehdottomasti olla huumorintajuinen ja empatiakykyinen. Pääsihteeri pyörittää Excelit ja eurot. Heippa! Hyvältä pääsihteeriltä toivoisin, että luottaa jenginsä, koska täällä tehdään aika kovaa duunia, niin se lähtee myös siitä, että meihin luotetaan. Ja toisaalta pääsihteerin parhaisiin ominaisuuksiin kuuluu se, että pääsihteeri pystyy sparraamaan ja tukemaan henkilöstöä aina seuraavalle portaalle, mitä vielä ei itse välttämättä tiedä. Hallituksella pääsihteeri on toiminnan mahdollista ja sparraaja. Syllin työyhteisö on ihan mahtavaa ja meillä on täällä tosi hyvä meininki. Hae meille pääsihteeriksi.